Tänä syksynä Oulu-Symfonian ohjelmassa on Mendelssohnin viulukonsertto ja siellä on vaikka Bernsteinin West Side Story, tämmöisiä suuria romantiikan ajan tunteikkaita riemuvoittoja. Ja sitten siellä on näitä tosi isoja syvällisiä sinfonisia teoksia, Sostan kymppi, Pärtin musiikki ja Prokofovin kolmas pianokonsertto. Ja tänä syksynä jälleen kerran Oulu Sinfonia tekee lukuisia erilaisia yhteistyöprojekteja. Siellä on UML, siellä on UMO, siellä on Elojats. Mitä tästä hengästyttävän värikkäästä syksystä voi nyt kokonaisuutena sanoa? No syksystä voi varmaan sanoa sen, että se on hyvin monimuotoinen. Mutta mulle itselle siinä on kaksi tosi tärkeää leimaa. Toinen on erilaiset juhlat ja toinen on oululaisuus tämä musiikkikeskus, jossa nytkin olemme, siis täyttää 40 vuotta ja myös tietenkin meidän kotisali Madetojan sali, joka on ollut siis erittäin merkittävä askel siinä vaiheessa orkesterille. Ja erityisesti näiden suurien teoksien lisäksi on merkittävää, että me tuodaan oululaisia esiintyjiä, oululaistaustaisia esiintyjiä ja oululaisuutta esimerkiksi Leevi musiikkia paljon esille. Kun me juhlitaan musiikkikeskuksen ja varettajan salin 40 vuotta, niin tokihan tämä on nätti sali ja täällä on hieno akustiikka, mutta mitä siinä sitten itse asiassa juhlitaan? Mikä se juhlan aihe on? Niin, ehkä se on tuonut, jos ajattelee niin kuin orkesterimusiikille tai, tai muullekin esittävälle taiteelle, yhden merkittävän näyttämön Ouluun. Ja, ja jos ajattelee niin kuin orkesterin kehittymistä, niin kyllähän tämmöiset salit ja musiikkikeskukset, ne on niin todella merkittäviä paikkoja. Että kyllä me juhlitaan sitä, että sille taiteille ja kulttuurille tehdään asianmukaiset tilat ja taidetta ja kulttuuria arvostetaan. Tässä Oulun musiikkikeskuksessa erikoisuutena lisäksi se, että tässä on Sinfonian lisäksi Oulun konservatorio, maretoja Lukio, monia tämmöisiä keskeisiä musiikkitoimijoita aivan samassa tilassa tekemässä yhteistyötä. Miten sun mielestä tänä päivänä tämä toimijoiden yhteistyö voi tässä musiikkikeskuksessa? No kyllähän se voi erittäin hyvin. Ja nyt kun meillä on tämä Kaala-konsertti tässä, niin me ollaan erityisesti haluttu nostaa sellaisia henkilöitä esityksiä, jotka ovat opiskelleet maretoja musiikkilukiossa tai täällä konservatoriossa tai käynyt koko tämän musiikkikoulupoluun läpi. Ja e, minusta se on niin kun, hieno osoitus siitä kaikesta taidokkuusta ja kyvykkyystä, mitä täällä, tässä kaupungissa löytyy. Sitten yksi asia, mikä pisti silmään, oli itsenäisyyspäiväkonsertti. konsertti. Siihen oli haettu esimerkiksi Kirmo Lintisen musiikkia. Kun tänä päivänä tehdään itsenäisyyspäiväkonsertin ohjelmaa, niin kumpi on tärkeämpää? Onko se se perinteinen juhlavuus vai onko se se nykypäivän luovuuden juhliminen? molemmat rinnakkain. Ja, ja siinä konsertissa on monta täkyä. Ensinnäkin meidän ää, entinen ylikapellimestari Anna-Maria Helsing johtaa konsertin. Siellä on harmonikkataiteilija Niko Kumpuvaara, joka on tässä kaupungissa ollut muun muassa ollut musiikkijuhlien taiteellinen johtaja ja käynyt juuri tuon musiikkilokapolun läpi. Eli hän on sen Lintisen harmonikkakonserton solistina. No sitten totta kai me kuullaan Jean Sipeliuksen Finlandia, että siellä niin rinnakkain Rakennettuna löytyy monta eri palasta.